Pitäisiköhän meidän nyt lähteä täältä? Joo, kyllä mun mielestä se on hyvä ajatus. Mä kokeilen, että aukeeko sitä ovi. Ovi ei aukee. Kokeillaan ikkunoita. Joo. Näin aukee. Mitä me tehdään? Me ei pääse sieltä ulos. Eikö täällä ole mitään tavaroita, millä voisi rikkoa ikkunoita? Ei näy. Voi ei, mä arvoisin sitä vielä huonosti. Hei, täällä on joku laatikko. Se on jumissa. Anna mä autan. Ei täälläkään ole mitään. Joo. Mitä me tehdään? Mä en yhtään tiedä. No, jäädään sitten tänne siksi aikaa, että me kuollaan. Mitä? Ei. Ei me voida kuolla tänne. Oot sä ihan hullu? Niinpä oikeesti. No et se paljon ole vaihtoehtojakaan. Me kuollaan tänne. Mä arsin, että te pyörittäisiin tavallaan tuolla lattialla. Koska te aina pelkäätte niin paljon. No joku tämän asian takana on oltava. Niin, enkä mä aina pelkää. Tää on Niin. eri tilanne. Niin, mieti nyt itse. Oikeesti me ei päästä enää koskaan pois. Mä menen sinne ullakolle. Niin mäkin. Mä menen sinne. Siellä on turvallista. Niin. No menkää vaan ihan rauhassa. Mä en ainakaan halua kuunnella tätä nauhoitusta enää sekuntiakaan. Paitsi kieltämättä muakin vähän pelottaa, mutta... Aukeekohan toi? Just ei nääkään ikkunat aukee. Ehkä mä menen sinne. Entäs aukeeks toi ikkuna? Ei ilmeisesti. Tää tulee olemaan mun elämäni huonoin päivä. Niin, no mä rupean nukkuun. Voit sä nukkua tällaisessa tilanteessa? Joo, mä yritän, no, Rentoutua. joo. Kyllä täällä on pakko nyt olla joku juttu, miten päästään tätä ulos. Täältä kyllä pääsis, mutta en mä uskalla hypätä ainakaan tuolta. Ja sitä paitsi sataa vettä. Ja... Mä menen tohon alas nukkuun, koska, Joo, voisit säkin lähteä. Mä menen sitten nukkuu tänne. Tehdään se. Ja se sitruunan. Ai niin, se on siellä. Joo, no se on mennyt sitten nyt muun. Toi unikeko ainakin nukkuu tuolla. What? Sitruuna, mitä sulle on käynyt? Voi ei. Jake, herää äkkiä. Mitä nyt? Mitä siellä on tapahtunut? En mä tiedä, se oli tällainen täällä. Voi ei. Me emme nyt pysty kuttumaan mitään apuakaan. No ei niin. Ihan oikeesti. What? Mitä? Ketä te oikein ootte? Saatte itse miettiä sitä aivan rauhassa. Miksi te tunkeudut tänne? Täytyy kuolla. Etkö te ymmärrä sitä? siitä saivat. Onhan tämä vielä täällä kuolleena. Joo. Hyvä. Onneksi oli vaan unta.